Kuten rystylyönnissä, niin myös syötössä käytän esimerkkipelaajana Elena Rybaginaa. Hänellä on yksinkertaisen tehokas syöttö, jossa on 2 itsesuosimaani elementtiä. 1, pallo ja maila nostetaan ilmaan samaan aikaan ylös, ja 2, takimainen jalka siirretään etumaisen viereen, eli niin sanottu pinpoint-syöttö. Toinen vaihtoehto, niin sanottu platform-syöttö, jossa takimainen jalka pysyy paikallaan. Käyttivät muun muassa sellaiset huiput kuin Sampras ja Federer, mutta en itse suosi sitä lopullisena syöttönä. Kuitenkin aloitan syötön opettamisen sillä, jotta mailan ja vartalon liike saadaan ensin kuntoon. Pallon heittoa ensin perustellaan usein voimantuoton maksimoimisella, mutta samalla mielestäni aiheutetaan nykivää liikettä, joka haittaa tasapainoisempaa rytmiä ja ajoitusta. Samanaikainen liike mahdollistaa mielestäni myös takajalan oikean kuormituksen, siirron eteen ja lopulta voimakkaan ponnistuksen maasta. Katsotaan, miten Rybagina hoitaa nämä 2. Syöttöotteena käytetään niin sanottua continental-otetta, jossa peukalon ja etusorven välinen kolo on vasemmassa reunassa, kun maila on pystyasennossa. Etusormi on erillään keskisormesta. Ote on oikea, kun mailan kehyksellä voisi helposti pompotella palloa. Olen saanut videoista kiitettävästi palautetta, kiitokset. Eniten parannusta on pyydetty 2 asiaan. Tekniikkavideoihin useampaa eri lyöntitekniikkaa ja variaatioita ja valmennusvideoihin lisänäkemystä tiettyihin asioihin. Olen yrittänyt pitää videoiden kestot kohtuullisen lyhyinä, joten valitettavasti se tuo rajoituksia sisältöihin. Valmennusvideoihin pyydetyt asiat tulevat pääosin käsiteltyä tulevissa videoissa. Olen myös saanut palautetta, että tekniikkavideot nähdään minun suosituksina. Olen yrittänyt kertoa, että olen valinnut kyseiset pelaajat siksi, että heidän tekniikkansa on mielestäni riittävän yksinkertaista siihen, että sen voi jakaa selkeisiin vaiheisiin, jotka ovat lähes kaikissa eri lyöntitekniikoissa läsnä. Lopuksi totean vielä uudelleen, että jokainen pelaaja on yksilö ja valmentaja ja pelaaja, heidän tulee yhdessä löytää pelaajalle sopiva tekniikka. Oma tavoitteeni on antaa ajatuksia ja herätteitä. Tässä näemme 4 eri ammattilaisen syötöt. Jokainen heistä vie mailan taakse eri tavalla ja heittää pallon eri rytmissä. Rybaginalla on helpon näköinen ja tasapainoinen syöttö, se on myös tehokas. 2025 kaudella hän syötti 516 läpisyöttöä, kun seuraavaksi parhaalla oli lähes 150 vähemmän. Läpisyöttöjen määrä ei kuitenkaan kerro koko totuutta, vaan ennemminkin ykkössyötöllä ja kakkossyötöllä voitetut pisteet. Olen jakanut syötön 9 vaiheeseen, joita tarkastelen seuraavaksi. Syötön kanssa on äärimmäisen tärkeää ymmärtää, että oikeita tapoja on todella monia, kuten aiemmin olen jo todennut. Tässä 1 hyvä vaihtoehto. Alkuasennossa mailan ja ranteen välissä on sopivasti kulmaa. Maila voi olla vaakatasossa tai se voi osoittaa hieman alaviistoon. Palloa voi pitää kiinni jänteissä, muitakin vaihtoehtoja on, kunhan sen tekee aina samalla tavalla. Etumainen jalka osoittaa sivulle viistoon ja painoon etujalalla. Huomaa, että takajalan kantapää on irti maasta. Jalkojen väli on hyvä olla ja hyvä pitää noin hartioiden levyisenä. Vartalon rytmitys käynnistyy siirtämällä painoa etujalalta takajalalle. Käsien asento ei muutu ja jalkojen asento ei myöskään muutu, mutta takajalan kantapää osuu nyt maahan. Todettakoon, että Alcarazin syöttöä muutettiin vuonna 2025 siten, että painon siirtoa nimenomaan takajalalle lisättiin. Seuraavaksi mailan pää
siirretään sivulle eteen. Maila, käsivarsi ja ranne nousevat osoittamaan sivulle eteen ja vartaloa siirretään hieman taaksepäin eteen viennin vauhdittamiseksi. Pallokäsi lähtee ylöspäin heittämään palloa samassa tahdissa mailakäden kanssa. Heiton tulee tapahtua, kun on liikkeessä eteenpäin, ei siis missään nimessä liikkeessä taaksepäin. Pallo heitetään ylös 30-50 senttimetriä etumaisen jalan eteen ja pallo irrotetaan pään kohdalla. Huomaa, että heitto tapahtuu olkapäällä, ei sormilla, ranteella eikä jaloilla. Englanniksi sanotaan shoulder is the boss of the toss. Huomaa myös, että takajalkaa ei saa vieläkään siirtää etujalan eteen. Seuraavassa vaiheessa jalka tuodaan viereen ja maila nostetaan ylös. Englannin kielen termi kuvaa tätä vaihetta täydellisesti, trophy position. Tämä on koko syötön tärkein yksittäinen vaihe. Maila nousee pään yläpuolelle mailan pään ja käden osoittaessa suoraan ylös. Käsivarsi ja maila muodostavat yhdessä suoran linjan. Vartaloa käännetään samalla vastapäivään ja lonkkaa työnnetään eteenpäin. Takajalka siirtyy etujalan viereen polvien koukistuessa samassa rytmissä. Jotkut huippupelaajat pitävät lyhyen tauon trophy positionissa. Joillakin on jatkuva liike, kuten tässä Rypäkiinalla. Viittaan aiemmin Alcarazin muutettuun syöttöön. Hänen kohdallaan siirryttiin pois tauosta. Seuraavassa vaiheessa mailan pää tiputetaan alas ja jalat nostetaan ylös, eli mailan pää tippuu selän taakse ja samaan aikaan vyötärö kääntyy eteen. Ranne tippuu alas käsivarren suuntaisesti. Tuntumaa voi tässä kohtaa hakea sillä, että ikään kuin ensin työntää jalkoja maata kohti. Tästä työntötunteesta jalat lähtevät nousemaan ylös ja eteenpäin ennen kuin maila on kokonaan takana. Osumassa vartalo tuodaan eteen ja ylös. Osuman hetkellä käsivarsi suoristuu täyteen mittaan, vartalo suuntautuu ylös ja eteenpäin eikä saa romahtaa alas. Maila lähtee takaa eteen silloin kun jalat ovat jo hypänneet ylös eteen. Pronaatio. Kun syötön edellä olevat vaiheet sujuvat oikein, mailakäden liikeratakin on luonnollisesti oikein. Oma näkökulmani on, että pronaatiota ei pidä lainkaan ajatella, opettaa tai yrittää oppia. Siksi tässä harmaalla. Moni on varmasti tästä eri mieltä ja se on totta kai ok. Pronaatiolla tarkoitetaan ranteen ja käden kääntymistä alas kautta ulos välittömästi osuman jälkeen. Continental syöttöote pakottaa tai oikeammin varmistaa pronaation, eli siksi oma näkemykseni on, ettei opeteta, mutta ymmärrän siis toki senkin, että sitä eksplisiittisesti halutaan opettaa. Saatto hoidetaan niin, että saatto niin sanotusti tulee kentälle, eli saatossa hypätään etujalalle kentän sisäpuolelle noin 30-50 senttiä.
Katsotaan vielä lopuksi Elena Rybaginan syöttö. Seuraavassa videossa erittäin tärkeä asia, milloin lapsen tulisi erikoistua omaan urheilulajinsa. Tästä olen jo keskustellut esimerkiksi kohdassa tenniskilpaharrastuksena ja ahkerasta treenaajasta kohti menestyvää huippua.